Moi, mä olen Jani Somero ja olen Piraattipuolueen aktiivi. Tämä on Piraatit tutuksi -videosarja. Tässä jaksossa keskustelemme Piraattipuolueesta ja Piraattinuorista yleisellä tasolla. Kanssani on keskustelemassa Jonna Purojärvi, joka on Piraattipuolueen puheenjohtaja ja on toiminut myös Piraattinuorten puheenjohtajana. No niin, Jonna Purojärvi. Aloitetaan tämä ihan semmoisella kysymyksellä, että minkä takia sä itse äänestäisit Piraattipuoluetta? Mä äänestin itse Piraattipuolta ensimmäistä kertaa ihan vaan sitä varten, kun mä huomasin, että siellä tieteellinen tieto, sitä osattiin käyttää järkevästi ja se tavallaan niin kuin yhdistyi semmoisen maalaisjärjen käyttöön. Okei. Mihin piraattinuoria tarvitaan? Koska meillähän on jo Piraattipuolue, niin minkä takia sitten pitää olla tämmöinen nuorisojärjestö? Piraattinuoret on semmoinen vähän matalamman kynnyksen tapa osallistua sitten yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen ja myös vähän sitten rennompi tapa olla mukana, että ei ole ehkä niin päämäärätietoista ja tavoitteellista kuin sitten puoluetoiminnassa luonnollisesti on. Onko Piraattinuorilla ja Piraattipuolueella jonkinnäköisiä eroja? Hyvin vähän on puolueohjelmissa tai näissä ohjelmissa eroja, että meillä Piraattinuoret ja muutenkin pääsee sitten vaikuttamaan tosi hyvin puolueenkin linjauksiin, joten me pysytään aina sitten tavallaan nykyajassa kiinni ja tuoreena ja raikkaina. Okei. Sä oot varmaan itse ollut paljon kampanjoimassa, niin kuin minäkin. Kyllä. Ja mä oon ainakin itse huomannut tuolta ihan kentältä, että sieltä tulee tämmöisiä perinteisiä väittämiä Piraattipuolueesta, tai tulee tämmöisiä niin kuin legendoja, niin jos sä haluaisit vaikka debunkata niin sanotusti tässä muutama. Eli yksi on tämmöinen, että piraatit on vain yhden asian puolue, joka haluaa vain laillistaa nettilataamisen. Onko näin? Se olisi kauhean kiva, jos meillä olisi vain yksi asia, että mun työ olisi huomattavasti paljon helpompaa, että yhtä asiaa vaan ajettaisiin, mutta kyllä meillä on ihan täysin kattavaa aivan yhteiskunnan aiheesta laidasta laitaan, että ohjelmasta löytyy ihan Euroopan ohjelmaan asti ja puhutaan myös sitten kuntapolitiikasta ja paljon on sitten myös talouspoliittisia linjauksia siellä, mutta ne on vähän sillain, ne tulee sitten tavallaan muun yhteydessä, kuten vaikka sitten byrokratian purkamisen suhteen, että millä tavoin sitten nämä linjaukset muotoutuu siitä. Joo. Ja Piraattipuolueella mä oon huomannut, että siellä saattaa olla välillä tämmöisiä vasemmistolaisia ajatuksia tai sitten välillä saattaa olla tämmöisiä oikeistolaisia ajatuksia ja mulle ollaan joskus väitetty, että piraateilla ei ole minkäännäköistä yhteistä linjaa. Totta kai meillä monet muut puolueet, kun ne sijoittuu selkeästi oikealle ja vasemmalle, niin piraatitkin haluttaisiin sijoittaa sinne, mutta se ei oikein onnistu. Joo. Että meidän talouspoliittiset linjaukset, niin meillä löytyy kantoja sekä tyypillisemmin oikeistosta ja vasemmistosta löytyviä juttuja, että meidän sitten se yhteinen asia, mikä meitä sitten pitää kiinni, niin se on sitten tämä syvä liberaalius, että sen kautta sitten. Onko Piraattipuolue arvoliberaalipuolue? Kyllä, nimenomaan arvoliberaalipuolue. Joo. Mä olin tuossa noin muutama vuosi sitten kampanjoimassa teltalla ja sinne tuli tämmöinen vähän vanhempi herrasmies sutkauttelemaan mulle, että Piraattipuolue sopii lähinnä 20-30-vuotiaille insinööreille ja nörteille. Onko näin? Kyllä meillä ihan kaikille sovitaan. Hyvin nuoresta ja ihan sinne eläkeikään asti löytyy aktiiveja ja kannattajia, joten kyllä ollaan ihan kaikkien puolue. Joo. Siinä samassa tilaisuudessa mulla kävi myös muutama tämmöinen teini-ikäinen nuori ihminen sanomassa, että meidän puolueen nimi on todella hassu, että kannattaisiko meidän ryhtyä vaihtamaan tuota meidän nimeä ihan vain sen takia, että saataisiin lisää ääniä? Ei meidän kanta vaihtaa sitä nimeä, että Piraattipuolue kyllä se kuvaa meidän ajatusta siinä mielessä, että me halutaan kopioida hyviä ideoita. Ja kuulutaan sitten tähän ihan kansainväliseen liikkeeseen ja tämä kansainvälinen liike on lähtenyt Ruotsista ja se on levinnyt tässä vaiheessa lähes 70 maahan, joten kyllä tässä vaiheessa kannattaa pitää meidän tästä omasta brändistä kiinni ja tuoda se vaan tutummaksi ihmisille. Nyt saat markkinoida Piraattipuoluetta. Anna pala. Piraattipuolue turvaa ihmisten yksityisyyttä, yhdenvertaisuutta ja yksilön vapauksia ja me tuodaan yhteiskuntaan avoimempaa hallintoa, avarakatseisuutta ja aitoa vuorovaikutusta. Selvä. Kiitos. Kiitos.